merirosvo. On sillä iso miehistö. Kaikissa salmeissa ja satamat oli siihen aikaan täynnä laivoja. Meidän sotalaivat oli valtavia, kolme mastoisia, niissä oli raaka purjeet. Tämä oli siis tämä salmi, oli ainoa salmi, mistä laivat siihen aikaan pääsivät sisälle. Ja tämä oli hyvin siis vartioitettu tykki ja oli molemmilla puolella. Onpas erikoisen näköinen. No et sinäkään nyt niin tavallisen näköinen ole. Saapui kunnas Aamun Friedrich 1752 ja hänen kunniaksi on sitten rakennettu tämä komea portti. Kuulkaa nyt, tahdinkieltoa esiintyi jo 1700-luvulla, että kuitenkin sitä juotiin siihen aikaan, kun kieltä. Niin, kieltähän oli siihen aikaan kahviakin, sitä joutui jopa vankilaan. Teetäkin oli kielletty siihen aikaan, mutta vankien avulla. Äärismäinen aikana täällä oli kuitenkin 100 vankia, mitä lisättiin myöhemmin, mutta alle 200 niitä on aina kuitenkin ollut. Täällä meillä on tämä vankilamuseo, jota sisällöstä näin. Niin, meillä oli erilaisia vankia täällä 1700-luvulla. Suurin osa oli kyllä irtolaisia, se oli sen ajan työttömät, mikä joutuvat tänne. Meillä on myöskin ollut täällä naisvankilla mustalaisilla ja sitten meillä on ollut teevankeja. Tämä teejuonti oli kielletty 1700-luvulla. 1800-luvun alkupuolella nuori mies, mikä oli työntänyt Turun piispan Aurajokeen. Hän karkasi sitten Ruotsiin, mutta tuli takaisin, joutui kiinni ja hänet tuotiin tänne. Ja täällä hän joutui sitten istumaan 53 vuotta. Hänen nimensä oli Karl Kiljander ja hänen kuvansa on tässä näin.